Olen Eeva Vähäsarja. Koulutukseltani olen peruskoulun luokanopettaja ja erityisopettaja. Senegalissa oli 80- ja 90-luvuilla paljon lapsiperheitä lähetystyössä. Siellä oli virallinen suomalainen koulu, jonka opettaja olin. Myös Suomessa olen toiminut sekä luokanopettajana että erityisopettajana. Minä olen Jari Vähäsarja, LV-insinööri sekä radio- ja tietoliikennetekniikan diplomi-insinööri. Työkokemusta minullakin on Suomesta ja Senegalista. Senegalissa työskentelin kaivon rakennusprojektissa, jossa teimme yhteistyötä paikallisen luterilaisen kirkon kanssa. Kirkko osoitti kylät, joihin kaivot rakennettiin, ja jokainen työ aloitettiin yhteisellä rukouksella kyläläisten kanssa. Afrikasta paluun jälkeen asuimme Suomessa ja kyselimme vuosien ajan, voisiko Jumala vielä käyttää meitä lähetyskentällä. Tyttäremme ovat jo aikuisia, joten nykyinen elämäntilanne mahdollisti uudet suunnitelmat. Olemme kiitollisia, että saamme olla mukana Sansan medialähetystyössä, sillä median kautta evankeliumi voi tavoittaa niitäkin ihmisiä, joihin ei muuten saada yhteyttä. Iloitsemme Sansassa siitä, että olemme voineet lähettää kokeneet ja lähetystehtävään sitoutuneet Eevan ja Jarin TVR:n palvelukseen. Heidän arvokas työpanoksensa on siunaukseksi monelle Aasiassa, Lähi-idässä ja Euroopassa. Tulimme syksyllä 2013 Itävaltaan, jossa työskentelimme TVR Euroopan toimistolla Viinissä. Minä toimin linkkinä Sansan ja TVR Euroopan välillä ja koordinoin Hanna-työtä Euroopassa. Naiset toivon lähteellä radio-ohjelmia lähetetään noin 20 kielellä TVR Euroopan alueella. Lisäksi Hanna rukousliike tai yksittäisiä esirukoilijoita on yli 10 maassa. Tehtäväni on rohkaista näiden maiden Hanna-koordinaattoreita heidän tärkeässä työssään. Meidän suomalaisten on vaikeaa ymmärtää, miten hankalissa oloissa suurin osa maailman naisista elää. Rukoukseen sisältyy valtava voima, ja siksi saamme kantaa Jumalalle kärsivät sisaremme. Minä teen työpäiväni TVR Euroopan teknisellä osastolla koordinoiden osaston projekteja. Olen innoissani, sillä tiedän, että teen työtä, joka osaltaan tuottaa iankaikkista hedelmää Lähi-idässä ja Aasiassa. Radiolähetystyötä tarvitaan, koska esimerkiksi Keski-Aasiassa on alueita, joissa on erittäin vaikea tehdä perinteistä lähetystyötä. Uusin Keski-Aasian lähetin otettiin käyttöön vuoden 2014 alussa, ja sen kuuluvuusalueella Afganistanissa, Pakistanissa ja Pohjois-Intiassa asuu 230 miljoonaa ihmistä. Olemme tavattoman kiitollisia niille seurakunnille, kristillisille järjestöille ja yksityisille ihmisille, jotka tukevat työtämme rukouksin ja taloudellisesti. Medialähetystyö on nykyaikaa ja tehokasta. Eikä tarvitse olla insinööri voidakseen olla mukana. Niin, tehtävää riittää jokaiselle kristitylle. Tule kanssamme tekemään medialähetystyötä. Näin voimme yhdessä varmistaa, että sana saa vaikuttaa yhä uusien ihmisten elämässä.